No niin, moro. Se olisi Masatsu eka videon parissa. Nyt olisi tarkoitus esitellä tää mun crossi. Joo. No siihen mä olen nyt noita tarroja niin kuin näkyy. Joo. Tää on tosiaan 110 kuutioinen. Joo. Kunnon ilmanputsari. Hommasin tohon uuden jousen. Ja sitten mä oon väsännyt tollasen feikkikilven. Pintaa ei oo renkaassa nyt ihan hirveen. No niin. Ai niin, piti vetää vähän lintassa, niin vetäisin pannut ja jarrukahva katkes. Tää on tosiaan puoli automaatti, mutta se ei silleen mua kummiskaan haittaa. Ei tarvi aina kytkintä rassata. Joo, eikä siinä mitään. Kaikki neljä vaihetta on ylöspäin. Kohta tulee varmaan soundcheck tähän perään. No eipä se nyt suostunut lähteen käyntiin. Mutta sitten tulee jotain soundcheckia ja linttaa, kun vähän leudompi keli. Eipä siinä muuta. Seuraavan videon pariin. Moro.